Okei, nyt tehdään tämä meidän reissublogi ja nyt me ollaan tuolla Hongkongissa. Tää niinku osittain kuuluu Kiinalle, mutta on oma pikkusaari. Siis yksi paikka on niinku ihan täyttä valomerta ja ihan täyttä pilvenpiirtäjiä. Sitten siellä on sellainen kukkula, joka on taas ihan pimeänä, ei oo mitään. Ja nyt me ollaan tällaisessa puistossa, joka oli yllättävästi ilmainen eläintarha. Ja noi apinat tuossa on kipponeita, eli niin ne on aika puuska niinku niinku välillä näkyykin, mutta ei niistä kunnolla saa.